Nämä miehet äsken kätteli tasavallan presidenttiä. Oliko teillä syvällisiä keskusteluja tuossa? Mistä puhuitte? No se lähti ihan kivasti. Se innostui heti, että kato reippaita nuoria miehiä sieltä ja yhdessä palas vielä kappaleena. Se oli ihan mukava. Sanois oikeasti noin. Jälkeen, kun se kutsui meitä nuoriksi mieheksi, mä olin niin liikuttunut, että mä en saanut sanaa suusta. Okay. Mitä, jännittikö teitä muuten? Niin kuin rehellisesti? No ei, sitä kyllä kai tässä vuosien varrella on tullut käteltyä. Tietysti niin kuin sanotaan, että näin arvokkaassa seurassa. Että kyllä siinä vähän piti vetää sillä vattoa sisään ja ryhtiä suoraksi. Että niin kuin, että miten se prosessi nyt menikään, että tohon käsi peukalo yli? Mulla ei ole peukaloa! Mulla oli vähän kiire päästä sitten Jennin kanssa juttelemaan. Haukio Jenni. Joo. No mitäs te juttelitte? No ei mä sillä sanoin, että oikein ihanan näköinen kaunis oot tänään ja se tuntuu, että oli vähän otettu. Tässä on paljon puhuttu, aina näissä itsenäispäivijuhlissa puhutaan sotaveteraaneista, mikä on tosi oleellinen osa Suomen historiaa. Kuinka monta minuuttia te olisitte selvinnyt rintamalla? Nyt mä en olisi ikinä päässyt sinne asti, mä olisin varmaan niinku saanut hermoromahduksen. Mutta mitäs te? Te olette kuitenkin niinku oikeasti kovia. Enpä varmaan oltaisi selvitty. Kyllä se niin iso hatunnosto sotaveteraaneille ja lotille ja mummoille ja paapoille siitä, minkä työn ne on tehnyt. Ja sitten se uudelleen rakentamisen ja kaiken, että en voi kuvitellakaan mitä se on ollut ja arvostan ihan äärettömästi. Ja mun mielestä mummo ja pappoja pitäisi kaikkien nuorten muutenkin muistaa vähän enemmän, ettei nää yksinäisyyttä. Vielä kun voi, niin käydä kysymässä näitä asioita ja tarinoita. Oletteko te jutellut näistä sotaveteranien asioista paljon teidän isovanhemmien kanssa? Olen vähän yrittänyt kysellä meidän mummalta ja paapalta, että mitäs ne on silloin tehnyt. Ne on ollut niin nuoria, että ne on ollut enemmän vähän siinä sivussa, ei itse sotaa käyneenä. Niin. Mutta sitten Jarno, sähän kerroit just tämän. Joo, siis mun isovanhemmat on ollut täällä juhlissa ja paappa oli sodassa ja niin jonkin verran, mutta ei nyt niin kuin halunnut ihan niin kuin jatkuvasti olla kertomassa mitään tarinoita, mutta kova sälli. Siis sen verran mä voin vielä sanoa, että mä toivoisin, että mulle on tullut niin kuin isovanhemmilta veren perintönä se sisu ja sitkeys, että mä selviäisin tuolla.